Tervetuloa tämän LAPE-muutosohjelman maakunnalliseen seminaariin Oulussa. Olen Marjaana Pelkonen sosiaali- ja terveysministeriöstä ja toimin tämän iltapäivän puheenjohtajana. Nyt tämä Oulun tilaisuus on kuudes tilaisuus tämän maakuntakierroksen sarjasta ja vielä yksi tilaisuus on Vaasassa. Ja näistä kukin seminaari on ollut kaksiosainen, että aina aamupäivällä on ollut tämmöinen päättäjien seminaari, ja niin tänäkin aamuna täällä oli erittäin hyvä vilkas keskustelu ja monipuolinen osanotto eri hallinnonaloilta ja kunnista järjestöistä. Nyt iltapäivällä näin, että on myös sitten seurakunnista, mikä on oikein hyvä asia. Ja nyt sitten tämän iltapäivän tarkoituksena niin on esitellä teille tätä LAPE-muutosohjelmaa ja myös sitä muutostukea, joita teille on saatavissa. Sitten kertoa myös, miltä lasten ja nuorten hyvinvoinnin tilanne Terveyden ja hyvinvoinnin laitosten tilastojen valossa näyttää. Ja sitten kolmanneksi kuulla teiltä tietoja ja näkemyksiä siitä, että mitä täällä on vireillä ja miten aiotte lähteä kehittämään sitten lasten, nuorten ja perheiden palveluja. Ja tätä kautta tietenkin synnyttää tätä vuoropuhelua, että se on tärkeä tarkoitus tässä iltapäivässä myös. Ja tämä aikataulu noudattelee suunnilleen tätä teille jaettua ohjelmaa. Yritämme pitää pidämme pienen tauon ennen Arja Hastrupin esitystä ja vähän yritämme aikaistaa sitä iltapäivän osuutta. Mutta tästä lähdemme liikkeelle ja toivomme tietenkin keskustelua teidän kanssanne. Ja tämän tilaisuuden sitten aloittaa ohjausryhmän puheenjohtaja Maria-Kaisa Aula, ja hän kertoo tiivistetysti, että mitä kaikkea tämä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma sisältää. Ole hyvä.